Siperia. Tutkintakomissio oli muodostettu jo poliittisen keskuksen aikana Irkutskissa olleista lakimiehistä K.A. Popovin johdolla. Olen lukenut vangitulle korkeammalle valtion hoitajalle esitettävien kysymysten luonnokset. 12 sangen yleisluonteista kysymystä, jotka pääasiassa liittyvät Koltsakin ja muiden Venäjän vastavallankumouksen johtohenkilöiden keskinäissuhteiden selvittelyyn. Ja niin edelleen. Tämä on Siperia teos. Ja sitten tämä on tämmöinen muki, johon voisi vaikka laittaa kahvit. Laitetaan kahvi siihen. Maistetaan. Kyllä on hyvä. Hyvä. Sopii tähän kafeen juontiin hyvin. Joo. Elikkä tämmöstä täällä päin. Luetaan vielä tuosta lisää. Klara Tsetkinin käynti sekoitti kaikki hänen suunnitelmansa. Vanhanmallinen henkilöauto pysähtyi kerran luontoaseman pihalle. Lapset katsoivat ihmetellen, kun autosta astui ulos nainen ja tämän perässä ketjun kiinnitetty karhun poika. Todellinen ilmielevä karhu. Klara Tsetkin kulki pentu mukanaan pitkin laitosta ilosta suunnilta olevien lasten saattamana. Kävi ilmi, että siperialaiset metsästäjät ovat lähettäneet hänelle lahjaksi karhunpennun ja hän oli päättänyt antaa sen nuorille luonnon tutkijoille. Harasoo.